No niin, tänään puhutaankin astetta rankemmasta setistä, nimittäin meillähän on tässä nyt jotain ihan muuta. Elikkä Jörg Putkerait-kokoelma Arrow-videolta, joka siis on Memento Mori ja siinä on 4 elokuvaa. Ja nyt sitten on semmoista matskua luvassa, että perheen pienemmät heti pois ruudun äärestä. Aloitettiin sitten tällä nekromantikilla. Elikkä se on Jörg Putkereitin ensimmäinen elokuva ja sehän on semmonen... Tää on niinku semmonen leffa, mikä on niin pahamainen niin kuin vaan voi pahamainen olla. Sä muistat sen ihan yhtä hyvin kuin mäkin, että silloin kun näitä just kauhuleffa-hommaa niin aloitettiin seuraamaan, niin yleensä Necromantic on semmonen leffa, mikä niin ekana tulee mieleen ihmisiltä, jotka niin miettii sairaita filmejä. Ainakin joskus niin oli. Joo. Mulla on luokkakaverin nimeltä Ossi, niin häneltä se löytyi ja silloin se teki vielä tästä leffasta paljon vastenmielisemmän, koska se oli kopio, niin silloin se oli mustavalkoinen tämä elokuva ja todella niin kuin vastenmielisen näköinen, niin muistot on elävästi mielessä ja tämä on muuten itse asiassa 3. kerta, kun mä tämän elokuvan näen. Joo, tämähän näytettiin tuo Cinemadromassa. Kyllä, se oli mun toinen kerta, kun mä näin tämän. Varmaan ihan sama tarina mullakin on. Ja mä muistan sen, että se oli semmoinen tosi sairas filmi ja se on tosi kielletty elokuva. Ja Ossilta justiin se tuli katsottua ja just nämä kaikki iljettävät silmän nuolemiskohtaukset, kaikki tämmöiset, ne tuntui niin paljon pahemmalta sitten, kun niitä kattelee sitä kopio kasetilta. Ja siis sä oikeasti miettii, että onko tää oikea ruumis? Kyllä. Ja muutenkin, siis tämähän oli hirveän tämmönen, mikä se sanoisi, controversial elokuva. Tiedätkö, Saksassa tähän kiellettiin kokonaan. No. Tämä on siis saksalainen elokuva niille, jotka ei tiennyt. Ja siis poliisit yritti etsiä tätä, että mistä ne löytää tämän kopion, että ne tuhoaa sen. Koska tämä oli tuomittu niin sairaaksi filmiksi ja ei nyt mun mielestä ihan ilman syytäkään kyllä. Joo, tämä leffa valmistui 87 Länsi-Saksassa. Joo. Eli ei oltu siellä itäisellä puolella, missä ei varmaan tämmöinen elokuvan toteutus olisi ollut varmasti ihan täysin mahdottomuus. No joo, ei siellä kauheasti muutenkaan varmaan leffoja tehty kyllä itäpuolella kyllä. Mutta kyllä tämä oli aika mahdoton tehdä myös Länsi-Saksassakin kyllä, että siis täytyy kyllä sanoa, että siihen nostaa hattua, että Jörg Putkerait on hirveä uranuurtaja tässä kyllä. Joo, ja siis ottaa huomioon, että tämä on ollut vain joku 20 jätkä siihen aikaan, ja sitten tämä oli iso keskisormi saksalaiselle sensuurille siihen aikaan. Joo. Eli hän halusi tehdä elokuvan, joka aiheuttaa paljon keskustelua ja mahdollisimman paljon vastenmielisimpiä kohtauksia ja mahdollisimman paljon semmoisia kohtauksia, jotka shokeraa kansaa. Ja eikä hän kyllä epäonnistunut tässä. Ja myöskin se, että siis tämähän oli pitkään, siis ainakin tämän, mitä mä tätä kirjasta luin, niin sen tietojen mukaan, tai ainakin Jörg Putkereitin omien sanojensa mukaan, niin tämä on maailman eniten piratisoitu video silloin VHS-aikaa. Eli tämä nimenomaan oli semmoinen, mikä levisi kopion voimalla. Kaikki tiesi tästä. Niin, tästä 90-luvun alkupuolella mekin tämä nähtiin. Niin. Ei sitä itse asiassa kauan, kun leffa valmistui. Se valmistui 87 ja julkaistiin 88. Eli se on aika nopeasti se kuitenkin on löytänyt kopion kautta kuitenkin myöskin Suomeen asti. No, mutta mistä me edes puhutaan siis? Siis tää on tosi yksinkertainen elokuva. Tää on 71 minuuttia pitkä. Tää on kuvattu 16 millisellä. Tää on tosi tämmönen likasen näköinen. Tosi paskasangon näköinen elokuva. Kuvattu jossain Hermannan yksiössä. Semmoisessa juoppolayksiössä. Joo, just semmoinen juoppojen kämpässä kuvattu. Ja siinä tarinahan kertoo, tarina mitä tässä onkin, niin tää on tämmönen Robert-niminen jätkä, joka työskentelee joku onnettomuuspaikka siivoamaan. Että ne käy kun tapahtuu auto-onnettomuus tai jotain muuta, niin ne käy sieltä ruumiit siivoamassa sitten. Ja sitten tällä Robertilla on myös tyttöystävä niitä Betty sitten ja sitten niillä on semmoinen harrastus. Joo, no ekahan se raahaa se Robert jotain silmiä ja tällaisia siinä, että säilytteli lasipurkeissa sitä ja kunnes sitten yksi päivä sitten kokonainen ruumis sattuu löytymään ja siinähän me sitten
Kyllä. Päästään vähän tekemään temppuja ruumiitten kanssa. Laitetaan niinku harjanvarsikulliksia. Joo, ja siis Robert ja Petty on molemmat tämmöisiä tosi innokkaita nekrofiilejä, että ne tykkää sitten myös, tai siis niiden harrastuksena on se, että ne tykkää rakastella ruumiin kanssa. Niin, no. Sitten Robert saa kenkää, jää ilmeisesti kiinni, että hän varastellut vähän ruumiin osia tuolta tai siis tapaturmapaikoilta muun muassa, ja sitten saa kenkää ja Petty jättää sen ja ottaa myöskin ruumiin mukaan, jolloin Robert sitten alkaa saamaan niin kuin todella pahoja, päässä alkaa menemään aika vituiksi ja sitten hän tappaa, sanotaanko sillä suhteellisen groteskisti itteensä. Joo, ja sitä ennen tappaa myös erään prostituoidun, kun se käy elokuvissa ja sen jälkeen se menee hakemaan prostituoidun ja sitten se tappaa myös erään paikalle osuneen hautausurakoitsija sitten lyömällä sen pään halki niin lapiolla. Ja unohdit ehkä kaikkien mehukkaimman kohtauksen, että se, että kun tämä ruumis tuodaan sinne niiden kämpille kylään, niin sitten ne yhdessä sitten vähän pussailee sitä. Joo, vähän muutakin tehdään. Joo, se nuolee sitä silmää ja sitten ne pistää sen tapin niin kuin siihen. Mä en edes tiedä, harjanvarsiin. Niin mä en edes tiedä, kuinka tämä edes kerrotaan YouTubessa ilman, että tulee joku varoitus. Mutta sanotaan, pistää siihen tähän kyseisen vieraaseen kiinni harjanvarren ja sitten alkamaan ottaa ratsua siinä sitten. Joo. Siis tää vitun leffa, tää on amatöörimäinen ja siis tämmönen niin. No siis se ruumis on mun mielestä ihan hyvin tehty ja siis tosi oikealla tavalla tosi iljettävä ja niin kun, mutta siis tää on kaikki niinku ihan harrastemeininkiä. Siis kaikki muukin se, että kun se ruumis niinku se on siellä, niinku, ne ei tee sille ruumille mitään, mutta se valuu siis ruumiin nestet, ne ottaa kaikki sen talteen. Mä en tiedä mitä vittua ne sille tekee. Niinku, kai ne syö tai juo sen, mä en tiedä. Siis ainakin yhden kohta se hieroi sitä naamaa. Niin ja sitten tietysti hauskaahan tässä on se, että niinku kaiken tämän sairauden niinku pohjalla, tää on niinku vähän niinku tämmönen vähän niin kuin parisuhde-elokuva. Niin on. Tässä mennään romanttinen musiikki pauhaa ja usko. Ja siis sekin, että kun niille tulee se riita siitä, että kun se on saanut kenkää tämä Robertti sieltä autofirman tai siivousfirmasta, niin sittenhän se tuo kissan kotiin, jossa on vähän niin kuin lohdutuksen, että hei rakas, että niin, vaikka sain kenkää, niin eihän se nyt haittaa, että mulla on tässä kissa, mutta sitten se ei ole enää kotona se nainen, niin sitten se päättää sitten tappaa sen kissan ja paiskoo sitä päin seinään. Ja laittaa muovipussia ja paiskoo päin seiniä. Sitten se pistää sen niinku kylpyhammeen sinne yläpuolelle ja sitten menee sinne alle niinku kylpemään, kun se tippuu verta sen kissan verta sinne päin. No, sitä ennen näytettiin niinku kokonaan semmoinen kanin nylkemiskohtaus. Joo, niin ei sitäkään pidä unohtaa kyllä. Ja se sitten tullaan vielä lopussa takaperin sitä, missä se kani niin sanotusti taas saa elämänsä takaisin. Niin, tämä sama kohtaus, mutta niin kuin taaksepäin, niin, että se niin kuin kelautuu taaksepäin. Tai siis varmasti muistuu, että mitä tässä tapahtuu. Ja samaan aikaan siinä on näytetty, niin kuin, tiedätkö, kun se poistaa niitä elimiä sieltä niin kuin samaa, eikä vähän niin kuin rinnastaa tätä, että näin. Mä en tiedä, onko tässä mitään niin kuin oikeasti tämmöistä niin kuin taiteellista arvoa, muuta kuin se, että siis tämä niin kuin yrittää shokerata. Eikä se kyllä niinku tosiaankaan epäonnistu siinä. Tämä on niinku puhtaasti tehty shokkiarvojen takia tämä elokuva. Ja hyvin vaikea kyllä niinku aina, niinku, kun sitä kattelee, niin perustella itselleen sitä. Minkähän takia mä katson tätä? Joo, kyllä tämä aika mullekin on. Ja siis esimerkiksi jos niinku tähtiä aletaan jakaa, niin mulla on turha. Mä en osaa antaa tähtiä tälle, koska mulla on taiteellista piirrettä tässä valmiiksi löytynyt. Joten mä niinku laitan enemmänkin hämmästys. Joo. Että montako 0-5 hämmästys. No, montako hämmästyspistettä? Kyllä 5 tulee hämmästyspisteistä, koska siis mä olin oikeasti monttu auki, että ei vittu, tää on 3. kerta kun mä katson, enkä mä oikeasti ymmärrä, miksi mä teen tätä. Joo. Ei, siis, tää on niinku ehdottomasti, niinku, sanotaan näin, niinku elokuvilta arvoiltaan, niinku, mä sanon sitä okei. 1/5, mutta tällä niin kuin shokkiarvoiltaan tää on ihan niin kuin top notch kyllä, että ei tää mun mielestä tää maine ole yhtään niin kuin sellainen, tiedätkö, turhaan ansaittu, eikä tää on niin kuin tähänkään päivään mennessä kyllä menettänyt tehojaan. Joo, kyllä tää on. Että
aivan taatusti, niin kuin jos sä haluat shokeerata sun kavereita, niin pistäpä kuule nekromantikki pyöri. Varsinkin näin niin kuin, tällainen niin kuin nykyaikana. Että mä en usko, että onko tämä enää niin tunnettu kuin siihen aikaan, kun me kasvettiin. Joo. Että saattaa olla, että on paljon tämmöisiä Gen Zettejä, jotka ei ikinä kuullutkaan tästä, niin pistähän niille kuule pyörimään tämmöinen lystikäs Necromantic-klassikko elokuva. Niin voi. Voi vittu. Mä tiedän, mä en usko, että 4. kertaa enää tulee. Että. Voi olla kyllä tiukka diili mullakin kyllä, että niinku, pistetäänkö pyörimään tää tästä. ei se ainakaan ole semmonen niinku ilopilleri. Ja täytyy vielä sanoa ennen kuin mennään seuraaviin, niin, että aika kova jätkä on se tyyppi tai kova gimma, joka kattelee kaikki nämä 4 elokuvaa tästä boksista saman päivän aikana ja vielä sitten niinku noita ekstroja päälle, niin mitä tässä on ekstroja niinku ihan törkeästi. Mutta se kyllä täytyy sanoa, että parhaammanlaatuinen kuva tässä nyt oli, minkä näki. Joo. Että niinku, tää on oikeasti ollut niinku ekan kerran nähnyt mustavalkoisena ja tokan kerran tosiaan leffassa, mutta sekin niinku. Silloin kun se esitettiin Cinemadromessa, niin mun mielestä silloinkin esitettiin VHS. Joo. Ja se oli ihan tarkoituksella, koska niinku, se tuo sen oman viehättävyytensä just sen. Joo, kyllä mutta tässä oli niinku paras kuvanlaatu ja tälleen, että sanotaan näin, että siitä lähti se tietynlainen teho. Että semmoinen, että silloin kun se oli mustavalkoisen, se oli kaikista vastenmielistä. Niin. Ja siis semmoinen niinku, että sä et oikein tiedä, että mistä tää on niinku edes tullut. Onko tää niinku aito? Niin vittu. Niin, ja sitten niinku, kyllä niinku alkoi niinku miettiä, että miksi mä teen tätä, miksi mä katson tätä, en mä saa tästä mitään. Mä en löydä tästä mitään taiteellisia piirteitä, mutta niinku, kyllä tää niinku saa semmoisen vastenmielisen olon itselleen. Että, siitä ei ole kyllä tosiaan epäilystä. Että niinku, tosiaan niinku, on ihan maksimi kyllä niinku kyseenalaiset arvoltaan, mutta niinku, elokuvallisesti niinku, se voidaan olla niinku, montaa mieltä, mutta en mä kyllä ihan kamalasti kyllä arvosta sitä. Niin. Mutta sitten, hei. Jörg Buttgereit sai hirveätä mainetta kyllä, kun se teki tämän Necromantic. Että se oli sen jälkeen niin kuin, siis tosi tunnettu niin kuin tällä underground-piireissä. Joskin Jörg Buttgereit ennen Necromanticia oli tehnyt paljon lyhytelokuvia kyllä. Muun muassa tämän tämmöisen kuin Hot Love, mikä tässä itse asiassa Necromanticissa se äijä menee elokuviin, niin se kattelee sitä samaa niin kuin sen omaa elokuvaa. Mutta koska se oli niin suosituksi sitten tullut, niin hän pääsi sitten 3 vuotta myöhemmin, 90, niin tekemään semmoista elokuvaa kuin Der Todesking. Kyllä. Tämä on huomattavasti vielä vähemmän tarinaa sisältää kyllä tämä Todesking, eli hyvin nopeasti niin kuin pähkinänkuoressa, niin siis ideahan on se, että niin kuin 7 eri kuolemaa niin kuin eri viikonpäivinä. Joo, käydään maanantaista sunnuntaihin läpi. Niin, osa on sillä, että niin kun tyypit tappaa itsensä ja osa on sitten semmosia, että niin kun tappaa toisia. Osa on sitten myöskin vaan jätetään mielikuvituksen varaan, eli ei näytetä mitään. Joo, jos aloitetaan nyt maanantaista, niin siinähän on semmoinen mies, joka yrittää mennä lääkärille ja se ei saa sitten samalle päivälle aikaa ja sittenhän se ottaa pilsuja ja menee kylpyammeeseen makaamaan ja kuolee. Ja tiistaina oli sitten se äijä, joka mikäs se olikaan? Se meni videovuokraamaan. Niin, joo, se meni vuokraan se Ilsa de Fraulein SS-elokuva. Joo, ja sitten muija tulee himaa ja alkaa vittuilla ja sampuu muija kuolemaan. Joo, mutta se ei välttämättä, tässä oli varmaan vähän kompa, että se ei välttämättä ollut se äijä, joka kuoli itseensä, vaan se oli ihan kokonaan elokuva, koska sitähän se niinku kamera etääntyy sieltä televisiosta, missä näkyy se äijä juo kaljaa ja nauraa tällä. Ja sitten näkyy, että joku on hirttäytynyt. Joo. Eli varmaan joku katteli sitä ajatteli, että vittu on paska elokuva ja hirtti itseensä sitten. Sitten 3. tarina oli se, missä ne oli puistossa, semmoinen äijä kertoi sen muijatarinan ja sitten muija osoittaa sitä aseella ja sitten se ottaa aseen ja ampuu itseensä. Joo. Se niinku muija meinasi tappaa sen, mutta se ottaakin sen, kun siellä oli joku varmistin päältä, se ei ollut viritetty. Sitten se ampuu itseensä äijä, kun se oli. Niin torstai oli semmoinen päivä sitten, että ei varsinaisesti kukaan ei tappanut itseänsä tai tappanut toisia, vaan torstaina selitettiin sitten sillä lailla, että kuvattiin sillan rakenteita. Ja sitten joku kertoi tai se tuli tekstejä aina, että niinku, tämä ja tämä mies tai nainen, se ammatti ja ikä, niin on ilmeisesti hypännyt sieltä. Ja perjantaina sitten semmoinen muija näkee, kun naapurissa pannaan, syö suklaarasian ja sitten ilmeisesti käy tappamassa. Ilmeisesti se käy tappaa se. Se ei ole ihan ilmiselvää, että mitä siellä tappaa, mutta no, mä näin kyllä. Ja lauantai oli se, kun se oli se, vittu, mikä se oli? Mikä se lauantai oli?
Siis oli se oli se muija, mikä puki päälleen sen steadicamin. Ja niin oli Ja sitten otti aseen. Joukkomurha tuli. Joo, ja se menee johonkin keikalle ja joku rockikeikka ja se menee sinne ammuskeleen ja sitten joku ampuu sen. Joo. Se oli niinku lauantain tapahtuma. Mutta sitten kaikki ehkä vittu mä en edes tajua, mutta siis sunnuntaina ei mitään muuta tapahtunut kuin äijä herää. Helvetin ahdistuneella ja hakkaa itsensä päätä seinään niin kauan se kuolee. Mä oletan, että se oli varmaan, olisiko se ollut joku niistä, mikä oli siellä keikalla ja sitten se oli niinku shokeeraantunut siitä ja sitten tappaa itse. Jos siinä tarinoiden välissä sitten näytetään kuin ruumis mätänee. Joo. ei, jälleen kerran, niin kuin, miksi mä katon tätä? Jälleen kerran voi niin kuin, hyvällä syyllä kyseenalaistaa tätä, niin herranjes. Oliko tässä sun mielestä mitään niin kuin, Tämä oli loppujen lopuksi aika pliisu. Niin. Siinä siis niinku, mä muistin, että tämä olisi ollut rankempi. Mä oon nähnyt tämän kyllä aikaisemmin. Niin mullakin on etäinen mielikuva siitä, että just Ossilla olisi ollut kanssa tääkin, mutta mä en ole kyllä ihan varma, onko mä tätä ikinä kokonaan nähnyt. Se alkukohtaus oli tuttu, missä se kamera kiersi sitä huonetta tällään, mutta ei sit oikeastaan enää juuri mitään muuta. Mutta niin siis, tää on just tämmönen taideelokuva. Necromantissa vähän oli tämmöistä taidemeininkiä, mutta tää on niin ihan puhdas taideelokuva. Mä tiedän, mulle tuli jollain tavalla Pusher-trilogian, se videovuokraamokohtauksessa tuli vähän Pusher-trilogiasta. Ja se oli ehkä paras kohtaus, kun se näkyi niin kaikkia leffoja, mitä siellä on vuokraa. Se oli muuten hyviä leffoja, mitä siellä oli. Texas Chainsaw Massacre. Day of the Dead. Ja... Kyllä. Joo, ja just Salo. Niin, Salo oli siinä. Ja tulee vähän mieleen, tiedätkö, että se on semmoinen, tiedätkö, just tämmönen niin amatööri, kun tekee leffaa, niin ui, nyt mä fiilistellään vähän, tiedätkö. Siinä oli vähän jopa semmoista huumorilla otettua kohtaa. Et siinä oli semmoinen, että muut oli vähän turhaan niin kuin, otti itseänsä liiankin vakavissaan. Että... Kyllä, mutta kyllä se mun mielestä oli näistä ehkä paras näyttää. Tämä on kyllä tosiaan jännä, kun tämä kestää vähän yli 70 minuuttia ja tosiaan 7 eri tarinaa. Niin, älkää unohda sitä, että siis alkutekstit oli tosi pitkä. Joo, siinä näytetään, kun kulli on niin paljana ja ruumis alkaa mätänemään siinä. Niin, ja plus se, että ne justiin ne välijutut, missä näytetään, että sillä on jotenkin stop motionilla tehty se ruumis, kun se mätänee, niin se vie kans niin yhden tarinan verran ainakin tästä kyllä. Että. Niin, sitten oli se... Siinä oli yksi hyvä kohtaus, joka oikeasti teki vähän jopa pahaa. Kun sä katsoit sitä leffaa, niin siinä puutarhasaksilla vedettiin kulliin. Niin siinä mässäiltiin sillä kyllä. Joo. Ja siis aika aidon näköinen. Niin. Ei saa oikein. Mä en tiedä, kuka tähän on tehnyt tehosteet, mutta tosi hyviä on tehnyt kyllä. Että... Joo, jos teki hakaristin, tai vastikään teki vielä sillä kullin verellä sinne rintaan. Joo, eli kun se otti sen terskan sieltä ja sitten se niin sillä teki se. Joo. Itse asiassa sitä leffaa olisi voinut enemmänkin katsoa. Joo. Se oli kyllä hämmentävä elokuva kyllä sekin. Että... On tämä ehkä sinänsä helpompi katsella kuin Necromantic. Tässä ei ollut sitä niin kuin eläimen teurastusta. Ja myöskin se, että tässä on niin monta näitä juttuja. Että tätä ei, niin kuin, sä niin kuin mietit, että mitähän tässä seuraavaksi tapahtuu. Mikä se seuraava tarina. Ja myöskin tämä oli teknisesti paljon parempi. Niin oli. Siis se ensimmäinen tarina, se oli oikeasti hienosti kuvattu, se pyöri vielä ja tälleen, mutta se oli taas, tiedätkö taidefitu. Joo. Ja sitten tämä oli kans tää, niin kuin mä en tiedä, Jörkkikin jotenkin ihastunut siihen vastenmieliseen ympäristöön, semmoisessa Purkulandiaan, niin, että niin kuin, tämä näytti kans vähän semmoiselta. Tulee mieleen vähän just se kultainen hansikas. Joo. Joskin se on kyllä hienon näköinen elokuva, siis hyvin kuvattu ja lavastettu nämä kaikki, mutta siis samanlainen miljö. Ja niin saksalainen elokuva myös, että kyllä nämä osaa Saksassa. Että... Joo, ja sitten niin molemmista nämä tekee niin tässä niin enemmän vastenmielistä. Just tämä saksan kieli. Niin sitten kun se... Voi vittu. No tulipa taas nähtyä. Tulipa taas nähtyä kyllä, että ei tätäkään varmaan heti uudestaan tarvitse katsoa. Ja niin elokuvan hyvyydestä, niin tää oli sellainen ihan pätevä ja jopa vähän niin kuin ideaakin oli siis joissain näistä. Ja ihan nokkela just sillä, että tiedätkö, katsoo odottaa, että kohta joku hyppää sieltä sillalta, mutta siinä vaan niin kuin tuli niitä nimiä, että voi itse päätellä, mitä tapahtuu. Ehkä elokuvallisesti niin 4, tai siis sanotaan, että 2 tähteä, heikko 2 tähteä kyllä. Joo, siis elokuvana annan kanssa 2 tähteä, en mä saa enempää. Kyllä tässä oli hienoja kohtauksia ja tälleen, ja mä tykkäsin siitä tosiaan sitä videovuokraaman
Se tarina oli mun mielestä paras. Ja sitten mun mielestä se kamerajuttu oli kans ihan hauska. Se oli hyvin tehty. Se Muikkeli laittoi itselleen se kameran kiinni ja lähti joukkoteurastaan porukkaan. Mutta se oli hyvä. Mutta sitten mä en ymmärtänyt sitä torstaita. Se kesti 5 minuuttia, kun se meni siinä sillan alta. Ja sitten se vaan selitti, että ihmisten nimiä luetteli, ketkä sieltä on hypännyt alas ja koska. Joo, ja myöskin se, niin se sunnuntai, se missä äijä hakkasi päällä seinään. Niin, okei, mikä tämän pointti? No, sitä ahisti. No sitä ahisti näin, mutta se on viimeinen tässä. Voisi kuvitella. Siis se olisi sopinut mun mielestä lauantai olisi sopinut viimeinen. Se oli niistä hienoin. Siis, mutta siis shokkijuttuna, niin yksi kohtaus oli semmoinen vähän sokerava, jos se kulli juttu. Niin, mutta se oli oikeastaan ainoa. Niin. Että niin kuin shokkiarvona voisi antaa ehkä 1 tähden. Jos me aletaan Nekromantikkiin vertaan. Joo, ei tämä oli aika pliisu. Niin. Tämä oli Disney-tavaraa siihen nähden. Joo, kyllä. Just mäkin näin voisin sanoa, että shokkiarvo ei läheskään yllä Nekromantikin tasolla. Ja sen takia tämä ei ole niin muistettu. Että yritystä on, mutta Jörg haluaa tehdä jotain muuta. Ja varmaan ihan ok, että tehdään jotain muuta, mutta se, että tämä ei ole niin legendaarinen. Ja se on muuten ihan turha mitään näistä elokuvista varmasti mistä suoratoistosta koittaa etsiä. Voisitko kuvitella tämän Netflix tai Disney Plus. Tai joku Disney Plus remake. Tom Hanks. Joo, esittää Necromantic. Joo, hei, make it happen. Danny DeVito. Danny DeVito ja Tom Hanks. Dirty Dirtyskin. Mikä se äijä se Dyynissä toi? Timothée Chalamet. Timothée Chalamet. Se voisi olla mun mielestä kanssa Necromantic. Koskaan tuosta tehdään. Niin, vois kuvitella, kun tää on niin kova maine, tiedätkö, että joku ottaisi siitä. Joku Rob Zombie varmaan voisi taidettua, kun se tykkää noista remakeista tehdä. Koska kuitenkin, tiedätkö, jos olette tietoisia, niin Faces of Death, niin siitähän on tulossa ilmeisesti. Nimenomaan, jos siitäkin tulee, niin miksei tästä tulisi? Niin, kun sehän on myös shokkielokuva. Mutta eipäs nyt anneta ideoita sinne Hollywoodiin. Ei anneta, ei. Ja sitten toinen puolisko tästä hienosta paketista nyt katsottiin tänään ja vuorossahan tässä oli sitten semmonen ilopilleri-elokuva kuin Necromantic 2 ensimmäisenä. Joo, sehän valmistui vuonna 1991. Ja joo, jatkoa sille, mitä tosiaan tuossa äskettäin katsottiin, eli ykkösellä. Niin. Joo. Niin, mikäs tässä on? Huhhuja, joo. Eli siis juoni on siinä, että tämä meidän pääosasankari niin on haudattuna ja semmoinen nekrofiili tyttönen sitten käy kaivamassa sen ruumiin esiin ja sitten alkaa tekemään sille temppuja ja siinä sitten tutustuu uuteen mieheen ja vähän niin kuin rakastuvat. Se mieskin on aika outo tyyppi, sillä on ammattina meinaan pornoleffojen duppaaminen. Ja niin ja sitten siinä välillä sitten nyljetään kuuttia sun muuta. Että. Tässä oli semmoinen video, miten ne kattelee, missä nyljetään tämmöinen kuutti. Niin, mikä on semmoinen hylkeen näköinen olio. Siis tää on kans niinku tämmönen rakkaustarina. Epätavallinen rakkaustarina, mutta tässä on tosiaan siis ensin tää, voisi sanoa ensimmäinen näytös on justiin se, kun tää mä en muista mikä tää hahmon nimi on, hei herran jumala. Niin, siis, kuitenkin. Niin, siis se mikä on pöllinyt sen ruumiin, niin se niin kuin nussi paneskelee sitä ruumista ja se on jotenkin tosi rakastunut siihen. Ja sitten se leikkaa siltä pään irti. Niin. Se haluaa säilyttää sen pään ja kikkelin myös tietysti. Heittääkö sen muun osuuden sitten roskiin? Ei, se on kulli ja se pää säilyy. Niin, kulli ja pää oli siinä jäljellä. Ja sitten se toinen osuus tässä on se, kun se sitten vähän niin kuin vahingossa tapaa tämän toisen miehen, joka on siellä tosiaan pornostudiolla töissä. Ja se oli jotenkin sen kaveri oli myöhässä siitä elokuvista ja sitten meni yhdessä katsoa elokuvaa. Niin elokuva, jossa muuten siis keskustellaan siitä, mitä kananmunista. Joo, nudistit. Nudistit keskustelee lintujen munista ja syö samalla kananmunia. Joo. Siis maata on tehty tahalteen niinku tämmönen vaan niinku vittuillakseen kaikille. Että se haluaa niinku vittuilla niille, jotka niinku tykkää niistä
hänen ensimmäisestä elokuvastaan, Nekromantikista, ja se haluaa myös vittuilla kaikille taideelokuvien ystäville. Kyllä mä luulen kanssa, että Putkereitti niinku on pelannut vähän jopa aikaa tällä, että se on yrittänyt saada jotain sisältöä tähän leffaan, niin se on tuonut ihan tahalla just tollaista ihmevittuilua just niin. Joo, ja siis sitten siinä tosiaan se on ehkä se järkyttävin kohtaus tässä on se justiin ei sitä voi sanoa, että se on eläisnuffaus, mutta se kuutin nylkeminen siinä, että se on rinnastettu siihen niin kun se on niitä hylkeitä. Ja sitten niin leikataan johonkin, mä en tiedä, onko se joku lääketieteellinen tutkimuslaitos tai joku semmoinen eläintieteellinen tutkimuslaitos, missä niin nyljetään tämä elukka. Ja mä lautan, että se on kuvattu pitkään. Sitten samalla näytetään, kun tämän naispuolisin nekrofiilin niin kaverit on siellä kylässä ja sitten syö voileipiä samalla, kun kattelee. Siis tämä on niin tosi outo elokuva ja vitsi. Mun mielestä tämä oli vähän jopa hauska. Etenkin se pornoäijä oli hauska. Joo, siis tuntuu, että tämä on vähemmän taiteellinen elokuva kuin se ensimmäinen ja vähemmän taiteellinen elokuva kuin se toi Todeskingi. Ja tässä on justiin panostettu vähän, siis se absurdiin, että kaikki on tosi outoa tässä. Ja sitten tietystikään niin ei sovi unohtaa tätä loppuhuipennusta. Mutta tämän leffan oikeasti varmaan suurin ongelma on se, että tämä oli vähän liian hyvän näköinen. Koska siis tuo ykkönen oli kaikessa likainen kuva ja tämmöinen, että se oli likainen elokuva, niin tämä oli jotenkin, mulla oli tosi vaikea mieltää silleen, että tässä oli liian hyvä kuva ja tälleen, että tässä oli kaikki silleen laadullisesti kohdillaan. Niin, eli sä varmaankin tarkoittaa sitä, että tämä on kuvattu paremmalle filmille, paremmalla linsseillä. Tämä näyttää oikealta elokuvalta. Mä tajuan, miten sä haet takaa. Siis se ykkönen on tosi semmoinen likainen. Niin. Ja siis tämä oli kuvattu hienommassa ympäristössä. Tässä oltiin huvipuistossa ja tässä oltiin kohtalaisen siisteissä kodeissa, kohtalaisen siistillä pornostudiolla. Siis tämä oli siis periaatteessa ihan uskottava tarina, mutta pienellä twistillä. Pienellä twistillä. Se on vielä hyvä, kun se sanoo sille kaverilleen se mun äijä, että mä oon vähän ihmetytty, että jotenkin musta tuntuu, että se on jotain perversiä tässä muijassa. No shit. Löytyy paloteltu kulli saatana jääkaapista. Jotain perversiä voi olla. Mä en oikein pysty pistämään sormeen, niin mikä tähän se muijassa oikein on vikana. Joo. Pitäisikö ne paljastaa, mitä se loppuhuipennus. Nyt tulee spoileri, mutta nämä on vanhoja filmejä. Siis ilman tätä twistiä, niin tässä aika mitään sanoa. Niin, mutta tuntui vähän jotenkin, että vähän niin kuin Basic Instinct-tyylinen kohtaus, tiedätkö? Eli kun ne panee siinä ja sitten yhtäkkiä kaivaa vesurin esiin ja lyö siltä pään irti ja laittaa ruumiin pään tilalla. Niin, äläkä unohda sitä, että se ottaa sen kullin myös ja pistää siihen nauhan kiristää, että se pysyy stondissa sillä ruumiilla. Ja sit alkaa panee ruumiin pää sinne tilalle ja verta roiskuu. Se on just semmonen, kun sä katsot, että se on aika hienoa. Tää on kyllä, tää on hienoa. Tää on hienoa. Tää on just sen takia, miksi mä harrastan elokuvia. Kyllä tää on. Tykkää vittu. Joo, siinä voi kyllä miettiä, että mitähän järkeä tässä on kyllä. Mutta siis silleen, oikeasti toi ruumis oli hienosti tehty. On, joo. Siis se mädäntynyt ruumis. Joo, ja siis se on hienosti. Vittu vastenmielinen, se on semmoinen limanen. Joo. Vittu. Ja sitten kun se ottaa sen pään irti kanssa, niin siis se on kans tosi aidon näköinen. Ja siis tässä otetaan oikeastaan 2 päätä irti yksityiskohtaisesti, se elävän miehen pää ja sitten kuolleen miehen pää. Ja molemmat on tosi semmoinen yksityiskohtaisia, iljettäviä kohtia. Siis silleen teknisesti sekin puoli oli paremmin tehty kuin ekassa. Niin. Mutta jos näitä kuitenkin pitäisi jollain tavalla verrata keskenään, niin mä olin sitä mieltä, että se eka oli kuitenkin eka. Se on se niin sanotusti klassikko. Se on se uraurtava elokuva kyllä. Ja se on lyhyt. Niin, just mä olin tähän tulossa. Tässä oli iso ongelma tämä, että 102 minuuttia. Ja ihanko tosiaan, että tästä ei voisi lyhentää mitään?
tässä on tosi paljon tyhjäkäyntiä ja sellaista haahuilua justi. No siis esimerkiksi se kuuttikohtaus, niin kuin miten se liittyy tähän elokuvaan, niin kuin millään muuta. Mä luulen, että se on showkeerauksen takia sinne laitettu. Ja esimerkiksi myös se kohtaus, kun ne on siellä elokuvissa katsomassa sitä Muna-elokuvaa. Joo, no sitä mä en ymmärrä. Miksi se on niin pitkä? Mutta ehkä just siksi. Ja sitten niin kuin muutenkin, kun ne on siellä huvipuistossa, niin se jatkuu tosi pitkään. Ja voisiko sitä vähän lyhentää, en tiedä. Mutta... Kun sitä rakastumista oli oikeasti tunti. Joo, siitä oli tosi paljon kyllä. Että siis, eikä siinä ei ollut mitään ihmeellistä siinä, että siinä oli vaan sitä niin arkisia asioita. Joo, kyllä mä oon sitä mieltä, että tässä on niinku juonta niinku just saman verran, mitä siihen ensimmäiseenkin. Se ensimmäinen oli sinänsä niinku ihan timmipaketti kyllä, mutta niinku tässä vaan vittu 40 minuuttia liian pitkä. Tää niinku ei sille mitään mahda. Ja muutenkin ehkä vähän niinku toi, siis tää shokkiarvo on vähän jo käytetty. Joo, kyllä. Että niinku, ei tää nyt varsinaisesti tuo mitään uutta ruuminnussinten ihmeelliseen maailmaan kyllä. että niin kuin, sinällä on kyllä tosi vaikeaa antaa mitään arvosanaa kyllä. Että niin kuin, kyllä mä sanon, että kyllä tää niin kuin on huonompi kuin se ensimmäinen. Mutta ei tää nyt niin paska ollut mitä mä muistin, koska mä oon viimeksi nähnyt sen silloin siellä Niagarassa. Niin, se oli Cinemadromassa ja siinä on varmaan ollut just se semmoinen turnausväsymys. Kun ne näytettiin peräkkäin silloin. Niin ollut sieltä ei saakeli, että vittu tää on tylsä. Ja kyllä mä muistan, me otettiin niinku viinaa siinä samalla, kun me katsottiin ja sitten me oltiin ja sitten me siinä kuuttikohtauksessa, että ei vittu tätä on kestänyt jo niin kauan, että lähdetäänkö vaan ryyppää. Sitten me lähdettiin. Voi hyvin olla kyllä, joo. Mutta en mä muista, annoinko mä 3 ensimmäiselle sitten. Jos mä annoin 3 sille, niin annetaan tällainen, no... Siis shokkiarvohan oli 5, mitä me annettiin eka. Joo, shokkiarvolle 5 ja sitten elokuvana 1 tähti. Niin mä voisin antaa shokkiarvona, no okei, no on tää aika shokeraava se loppu, niin 4,5 ja sitten elokuvana 1. Mä annan kanssa shokkiarvona, jos tän ekaksi näkis. Mutta siis täytyy muuten myöntää, että mä oon nähnyt ekan. Siis tämän 2 on nähnyt ennen 1. Ossilla. Niin, ja sen on nähnyt ja kyllä mä olin silloin monttu auki, että mitä vittua mä katselen tässä, että silloin mä olin shokissa, mutta sitten niinku, silloin se tehos muuhun, mutta kun tämän uudestaan katsoi tosiaan ja kun tämän 1 katsottiin pohjille, niin oli aika vaikea niinku, pala ylitettäväksi niin sanotusti, niin sitten mä annan tälle niin kuin 4 ja elokuvalle niin kuin 1. Joo. Siis oli niin kuin, mutta kyllä mä sanon, että jos et ole nähnyt, niin kyllä se tulee puskista sitten niin kuin asioita. Joo, että kyllä se on semmoinen, varsinkin jos sä meinaat pitää elokuva-illan ystäville, se joka on kulttuurillisesti valveutuneita ja haluaa nähdä erilaisia elokuvia. Pistäpä nämä pyörimään. Kato mitä sanotaan sitten. Niin, joo, Alva Tovaarin suuret ystävät. Tulkaa katsomaan Jörg Butgereittiä. Ja sitten hei, Jörg Butgereit teki vielä 1 elokuvan. Se löytyy sieltä ja mulla nyt sattuu olemaan tämmönenkin vielä toi Scrum. No, siis kyllähän itse asiassa Jörg Butgereit teki vielä montakin elokuvaa, mutta siis yksittäisenä ohjaustyönä. Et sehän teki siihen Kermanangstiin teki sen. Yhden tarinan. Jep, 1 tarinan ja varmaan taisi olla apulaisohjaajanakin ja kuvaajan kapasiteetissa ja erikoistehosten miehenä. Se oli siinä Tappajakondomissa. Ja näytteli kanssa. Joo. Ja sitten nythän se mun mielestä se leipätyökseen on tehnyt siis teatteri. Joo. Kaikennäköisiä kummallisia Berliinissä niin jotain Godzilla-teatteria tai semmoista. Joo, vähän erikoisempaa. Joo. Ja on muuten ollut muistaakseni myös elokuva-arvostelija. Joo. Mutta tämä oli se sen viimeinen elokuva. Tämä oli Scrum vuodelta 1993 sitten ja tämä kertoo siitä, kun Lothar Schramm-nimisestä miehestä. Lipstick Killer. Joo. Ja tää on hyvin tämmönen kompakti 65 minuutin elokuva, eli Lothar Schramm asustelee tuossa talossa, se on semmonen joku kerrostalo, pieni kerrostalo, missä asuu sitten semmonen joku prostituuttikin sitten, jota esittää itse asiassa sama muija, mikä oli tuossa... Monika M. Niin, Necromantic 2. Kyllä. Ja sitten yhtenä päivänä, tai se alkaa siis kohtauksella, missä tulee jotain Jehovan todistajia ovesta sisään ja sehän sitten lasauttaa ne molemmat kuoliaaksi siinä sitten. Ja periaatteessa tämä elokuva nyt ei ole kamalan vahva niin kuin teksää juoneltaan. Tässä niin kuin Lothar Schrammi vaan niin kuin, ollaan vähän niin kuin sen pään sisällä. Joo, siis se on vaikeasti skitsofreetinen
skitsofreenikko ja vaikeasti psykopaattinen ja vainoharhainen ja todellakin vainoharhainen siinä mielessä hän esimerkiksi näkee, että harhoja silleen, että oma jalka puuttuu ja tämmöisiä juttuja. Ja sitten... Joo, ja näkee harhoja, että niinku sen aivot näkyy päästä ja näkee harhoja, että sillä on semmoinen, lonkeropillu siellä. Tai semmoinen seksilielu, mikä liikkuu itsestään, millä on hampaat sitten. Tästä on varmaan tullut siihen kappajakondomiin näitä visuaalisia ideoita sitten myöhemmin kyllä. Ja sitten ne käy sen kanssa sen treffille sen prostituutin, jota esittää sen Monika M. Ja meneekö se sun mielestä mihinkään se? No ei, siis se nukuttaa sen ja alkaa runkkaan sen päälle, kun se nukkuu. Et siinä ei oikeastaan, ja loput onkin sitten sen pääsisäistä sekoilua, niin kuin tää leffa. Mutta ehkä mun mielestä elokuvan paras kohtaus oli se, kun näytettiin, miten ne syö. Niin. Niin joo, nehän söi sitä vitun sylttyä saatana. Ja sitten yksi kuorineen peruna ja sitten vähän porkkanaraastetta ja salatinlehti. Joo, siis niinku, se oli tosiaan niinku semmoinen oikein 5 tähden ravintola. Papuja. Valkoisia papuja, yksi kuorimaton peruna, porkkanaraastetta, 1 salaatinlehti ja sitten semmoista aladobia. Niin, sylttyä ja hyi vittu. Tämä on todella hyvä. Hyi vittu. Olikohan tää joku Jörkin taas joku vittuilu niin hienosta ravintoloille? No ja varmaan sitten. Mä tykkää vittuilla joka suuntaan. Tai sitten näyttää vaan porukalle, että vittu miten halpa leffa voi olla. Ei saatu mitenkään tasokkaampaa ruokaa. Mutta tosiaan tässähän on se kuuluisin kohtaus on ehkä se, kun tämä meidän Lothar, tämä pääsankari, niin nauloo kullinsa pöytään jossain kohtaa. Kyllä. Hakkaa vasaralla itsensä naamaan. Hienosti tehty kohtaus. Joo, onhan se. Joo, hieno, upea kohtaus. Upea. Magnifique. Joo. Kun mietitään nyt sarjamurhaaja-elokuvia, mulle tulee hyvin etäisesti mieleen toi House That Jack Built. Joo, ja Henry. Niin. Mutta nämä 2 on kyllä mun mielestä ihan niin kuin huomattavasti parempia elokuvia. Siis ne on niin kuin mestariteoksia, mutta ei tää kyllä oikein ole. Että, en mä tiedä, johtuuko se siitä sitten, että välttämättä niin kuin näille kauhean isoa budjettia ollut, eikä varmasti ole ollutkaan ihan harrastelijavoimin tehdä. Tai yksinkertaisesti siitä vaan, että niin kuin Jörg Buttgereit ei oikeasti ole kauhean hyvä elokuva. Ei se ole. Ei se ole. Se on tehnyt tämänkin taatusti shokeraamisen takia. Se on saanut sen idean, että hei, nyt naulataan kulli pöytään ja tehdään sen ympärille tarina. Niin, mulla tulee alkaa muodostua semmoinen profiili Jörg Buttgereitistä päähän, että Jörg Buttgereit on vaan semmoinen trolli. Niin on. Se trollaa niin, että okei, me tehdään vittu nekrofiili-elokuva, yes. Ja sitten vedetään vielä pidemmällä ja pistetään kaikkea näitä eläinten nylkemistä siihen. Ja sitten tässä Scrummissa, että joo, okei, se naulaa kullin pöytään tällä ja näin. Mutta niin, voisiko se olla justiin niin, että tiedätkö, periaatteessa kaiken tämän shokkiarvon alla, niin loppujen lopuksi ei se ole kauheasti mitään. Ei se ole kauheasti mitään ajatusta. No ei siinä ole. Ja se, tähän niinku, siis tää oli, jos nyt pitäisi sanoa, niin tää oli varmaan niinku näistä 4 niinku ihan oikea elokuva. Joo. Että siis niinku, että tässä niinku oli jo oikeasti jo ideaa. Mutta tämä niinku kaatuu mun mielestä tähän niinku tosi low budget meininkiin ja sitten semmoisen, että sillä loppui vittu ideat ja se alkoi pelaan aikaa semmoisen ihme sekoilulla. Tässä oli jotain tommosia tosi pölyisiä tanssikohtauksia ja tällaisia niinku. Aika mitään sanomaton niin, ja se oli oikeasti niinku se kesti 1 tunti 5. Ja sekin tuntui pitkä. Ja se oli todella pitkä. Mä puolen tunnin kohdalla, että ei vittu, tää on tylsä. Tosin meillä oli kyllä se, että me oltiin jo katsottu pohjille nekromantikkaa. Niin. Saattaa olla, ehkä jostain katsoisi niin kuin pistäisi illalla vaan pyöriin, sä katsoisit yhden filmin. Ehkä tää ei sitten olisi niin paha, mutta niin kuin, menee ja tiedän. Ei tätä nyt uudestaan ehkä tule katsottua kauhean nopeasti. Joo, ei varmasti. niin. Mutta joo, se kun sanoit, että niin tää on ehkä niin kuin eniten elokuva, niin voisiko sanoa niin, että taas niin kuin, helposti lähestyttävin Jörg Buttgereit elokuva? Joo, ei tässä ainakaan, sanotaan näin, että mua ei tää sokerannut millään tavalla.
Että tämä kullin naulamiskohtaus pöytään oli niin kuin hyvinkin tiedossa, eikä tämä nyt silleen ihmeellisesti ollut tehty. Olen mä nähnyt niin kuin kulliin kohdistuvaa väkivaltaa paljon niin kuin kovempiakin kohtauksia. Niin, tämä ei ole sellainen niin vastenmielinen, niin kuin nekromantikki, niin menentynyt ruumis, mitä nuoleskellaan tällä. Se ei mun mielestä tehnyt mitään semmoista, tiedätkö? Eikä sekään onneksi näytetty kauhean tarkasti se, kun se... Tai annetaan ymmärtää, että se ilmeisesti runkkaa, kun se kattelee sitä nukkuvaa tai sammunutta muijaa, niin ei sitäkään kyllä mun mielestä kauhean. Sekään ei ole sellainen niin kuin iljettävä juttu. No siis jos niinku... No tässä niinku ihan selvästi näkee, että se ihan oikeasti nussii sitä seksileilua. Se oli jo. Okei, että siis se niinku näki, että oli vähän silleen, että okei, tää nyt näytetään. Pitääkö meidän nähdä niin kuin näinkin intiimiä asiaa periaatteessa? Se oli ihan totta kyllä joo. Että se oli mun mielestä se kaikista eniten shokeeraavin kohtaus, jos nyt pitäisi sanoa. Siinä ihan selvästi näkee, että se nussii sitä ihan oikeasti. Kukahan tätä muuten näytteli? No sillä oli se pitkä nimi. Actors Florian Körner ja Gustav and Monica M. Gustorf. Onko se joku? Joo. Gustorf. Okei, mä en tiedä, onko tämä Gustorf sitten ollut. Oliko se siellä Nekromantikissa? Se oli se yksi äijä siellä kännissä. Joo, se oli joo. Se ei ole kyllä kauhean iso rooli. Niin. Mutta siis niin kuin sanotaan, siis se oli ihan hyvinhän se näytteli, ei siinä mitään, mutta siis se oli ihan, mun mielestä se oli hyvä, että se olisi, jos tähän olisi oikea käsikirjoituksen niin kuin laittanut, niin tämä olisi voinut olla jopa ihan mielenkiintoinen. Just näin, jos olisi vähän laajennettu niin kuin johonkin suuntaan ja joku niin kuin, tiedätkö, punainen lanka, edes vähän jotain, mutta kun ei tässä oikein ollut. Että tämä oli vaan semmoinen sekoiluvaihe tuolla äijällä. Tuntuu, että tässä on niinku semmoinen, tiedätkö, kaksi näytöstä. Niin. Tästä puuttuu se loppu, että mihin tämä niinku sitten menee. Sitten on vaan niinku, että okei, ei jaksa enää kuvata tätä. Ei meillä ole mitään niinku enää tässä. Kyllä. Ja oli ideat loppunut putkeen ihan täysin. Tämä olisi vaatinut niinku ohjaaja, joka tietää mitä tekee. Putkeretti niinku on taatusti sen yhden ideansa varassa tässä ollut ja siihen se on jäänyt. No, en mä ehkä kuitenkaan yhtä tähteä tälle mitenkään saa, että No se näyttelijä oli hyvä. Niin. Siis, ja siis niinku, kyllä tässä nyt silti enemmän on tämmöistä elokuvallisuutta kuin näissä aikaisemmissa yhteensä. Mutta en mä nyt kyllä mitenkään niinku saattele kyllä ihan kamalasti enempää kuin 2 tähteä. Joo, mulla tulee kans 2 tähteä. Niin. Shokkiarvoa mä en niinku tälle saa muuta kuin se seksilennon nussiminen. Se on ainoa semmoinen, että mä annan sille vaikka 2 tähteä kanssa shokkiarvona. Niin. No kikkelin naulaaminen, se olikaan se näin, mutta niinku, se pitää vielä ennen mainita, ennen kuin lähdetään pois tästä kameran edestä, niin tässähän myös katselimme heti jatko-osan perään. Se kesti 9 minuuttia. Joo, oli semmoinen animaatio, missä toi Lothar Schramm seikkailee tuonpuoleisessa. Joo, jos olette nähnyt Tuulin musiikkivideoita, niin tää oli hyvin samalla tekniikalla tehty. Joo, semmoinen stop motion ukkeli menee siinä. Ja se on synkeä, semmoinen fantasiamaailma. Joo, siinä se nauloo kullinsa siinä ja hakkaa vasaralla itseensä päähän sun muuta. Mun mielestä siinä oli jo vähän enemmän yritystä kuin itse asiassa Rammissa, mutta sitä olisi voinut ihan oikeasti, jos siitä olisi tehty täyspitkä tommonen animaatio. Niitä, jos tuommoista olisi vähän niin kuin sekoitettu tähän niin kuin elokuvaan. Tiedätkö, että siinä olisi niin kuin aina sen päässä, kun se ajattelee niitä juttuja, kun se oli niitä semmoisia sen flashbackkejä, niin se olisi tollain tehty. Niin. Mutta ei tehty. No ei tehty. En mä kyllä olisi halunnut semmoista versiota, että se on niin jälkeenpäin lisätty. Niin. Mutta tarkoitan sitä, että ne olisi voinut siihen aikaan, kun ne teki niin. Ja kyllähän nyt se kuitenkin voi sanoa, että niinku, kyllähän toi Jörg Butger hallitti kuitenkin tuon stop motion, kun tässä oli tää ruumis, mikä mätäni siinä Dodeskikissa. Joo, se oli kyllä. Se tekniikka on kuitenkin mielellä hallussa. Ja hei, sen verran huomioon vielä se, että siis näissä on kaikissa ihan sikana ekstraa. Ja nyt on semmoinen tilanne, että en nyt ole kyllä katsonut yhtäkään ekstraa. Että tää on jotenkin sen verran... Semmoinen jotenkin niinku, ei niin puoleensa vetävä aihe, että mä en yksinkertaisesti vaan ole jaksanut katsoa, mutta jos siellä jotain, mä oon ihan varma, että täällä varmaan löytyy jotain tarinoita tämänkin, mitkä avaavat sen sitten. Jos joku on katsomasta katselu, niin jakakaa ne tarinat ehdottomasti tohon alle sitten vielä. Oliko sulla vielä jotain? No eipä oikein. Sanotaan näin, oli vähän niin ja näin. Joo. Mennään sitten seuraavassa jaksossa ehkä vähän johonkin iloisempiin asioihin sitten, mutta nyt tosiaan heitä sitä kommenttia, paina tykkää ja tilaa kanavaa. Ja me olemme nyt done Jörkin suhteen sitten. Ja niin myös teki. Kiitos. Morjes. Moi.